Tänään meillä oli testissä nämä uudet Remix 2. Ja on kyllä pakko sanoa loppujen lopuksi, että tämä meni nyt kyllä vähän reisille siinä mielessä, että tästä on nyt saisi silleen kunnolla näkymään ton sisällä. No about tolleen. Niin, meni kyllä valitettavasti siinä mielessä reisille, koska noi kirpeät jutut, mitä ne nyt vieneekään jotain lemöneitä, niin mä en oo ikinä semmosista kauheasti välittänyt. Ja noi sitten on taas liian perinteistä kauraa kaikin puolin. Niin ainoat namuset, mitkä täällä pääsee mun mielestä ylitse muiden, niin on tällaiset kummallisuudet. Ja sitten vielä niin kuin ajatellaan kompofaktorina tätä mustaa. Tää on vähän niinku toisintoa siitä vihreän jumbon. Se, mikä vihreä tuttifruttimässy, siinähän on niitä, mitkä on niinku tavallaan puolitettu näitä neliöitä. Niin, katsotaas. Okei, on tässä pieni makuvivahdeero, mutta mun mielestä se niinku maku on pohjimmiltaan se sama. Ehkä vähän kirpakampi. Jos tässä on niinku kaikki omaperäisin anti, mitä tällä pussilla on tarjottavana, ja kaikki muut on niinku jotain kirpeitä, tai siis ei ole kaikki muut kirpeitä, mutta semmoista niinku geneeristä makua, tai sitten mulle sattuu vaan harvinaisen huono pussi, niin odotukset oli alun perin todella korkealla, mutta koska vaan kaksi vahvaa makeista, tai edes sanotaan, että toinen on 4/5, toinen 3/5, ja loput ehkä sitten menee sinne jonnekin 2/5, ellei jopa 1/5 akselille, niin vähän joudun kyllä toteamaan, että Remix 2, silloin kun mä karkkia tykkään syödä, niin tulee olemaan semmonen, että jää kyllä hyllyyn jatkossakin. Mutta odotukset oli kyllä ihan törkeän korkealla, että sääli sinänsä. Edelleen varmaan lempparipussi ikinä on se just se Choco Remix vai mikä onkaan. Niin. No, ihan hyvä yritys, mutta ehkä enemmänkin sitten niin kuin kirpeiden karkkien ystäville, koska nämä tuntuu dominoivan ainakin tätä mun pussia. Ja silloin kun tämmöiset makeiset dominoi meitsin pussia, niin ei se oikeastaan niin kuin kannattaa kävellä kaukaa, jos olet kirpeiden karkkien vihollinen. 2/5.